Remontin suunnittelu aloitettiin jo vuonna 2020. Pari vuotta siinä meni suunnittelussa ja kunhan tämä on tämmöinen kirkollinen rakennus, se on tietysti tuonut paljon tähän näihin, että mitä täällä saa korjata, mitä saa penkkiä poistaa, saadaanko vessatiloja laittaa tänne. Mutta äärettömän hyvässä yhteistyössä on tehty sekä museoviraston että kirkkohallituksen kanssa. Työt alkoi tässä huhtikuussa 11. päivä. Kirkon ympärille rakennettiin telineet maalausta varten ja myös samalla sitten sääsuoja, joka peitti tämän koko työmaa-alueen, joka nyt osoittautui hyväksi tänä kesänä, kun oli todella sateista. Eli ollaan Ilomantsin 100 enkelin kirkossa, luterilainen kirkko, ja tämä on rakennettu 1796. Tässähän on suurin kohde katon korjaus, eli vanha katto poistettiin ja tarkoitus oli siihen tehdä uusi vastaava konesaumakatto tilalle ja purkuvaiheessa sitten tietysti tarkasteltiin kattopohja ja siinä jouduttiin tekemään suunnitelmasta poiketen hieman korjauksia. Kattopohjaa piti tasoittaa semmoisella vanereilla, että saadaan tuo uusi konesaumakatto siihen päälle sitten asianmukaisesti. Ja samalla lisättiin myös eristystä tuonne kattorakenteisiin ja korjattiin lahovaurioita ja uusittiin jonkun verran siellä näitä kattokannakkeita. Samalla aloitettiin sitten ulkoseinien maalausta ja ikkunoiden kunnostusta. Vanha maali piti raputtaa pois seinistä, tapahtui mekaanisesti myös käyttäen kemiallista maalinpoistoainetta hyväksi. Ja arkkitehti sitten määritteli värimallien perusteella uuden sävyn, joka pikkusen poikkesi tuosta vanhasta. Hieman kirkkaavan punainen tuli. Samalla käytiin nuo ovet ja ikkunat kunnostettiin. Jonkun verran jouduttiin uusimaan ikkunoihin laseja, kun oli halki. Löydettiin myös vanhaa semmoista puhallettua lasia, joka näyttää ja on vanhan mallista, eli ei aivan tasaista. Kellarikerroksen työt. Siellä oli vanha WC, josta muodostettiin lämmönjakohuone. Eli kirkkoonhan tuli uusi lämmitysjärjestelmä, vesikiertoiset patterit ja maalämpöjärjestelmä. Sisäpuolen korjauksista suurimmat olivat tässä alttarin edustalla oleva lattia, joka jouduttiin aukaisemaan. Lattiassa oli lahovaurioita kannakkeissa, joita uusittiin ja korjattiin, vahvistettiin. Samalla lattian alle saatiin myös tekniikkaa piilotettua, samoin sähkökaapelointi aika pitkälle meni uusiksi. Lattian aukaisussa piti olla siinä mielessä tarkkana, että oli ohjeessa, että purettavat lattialaudat on laitettava samat entiset takaisin, että niitä ei voi noin vaan karkeasti purkaa ja heittää roskalavalle, vaan ne piti käyttää uudestaan ja lopputulos on aika hyvä ja ne on maalattu uudelleen. Sisäpuolella sitten vielä tehtiin tuo uusi WC tänne ensimmäiseen kerrokseen ja myös sitten siivouskomero. Kyllähän niin nyt jos ajattelette, mitä tämä tuo seurakuntalaiselle, niin kyllähän tänne tilaa on eteen tullut tosi paljon, eli pystyy sitten ihmiset niin paremmin tänne tulemaan. Ja sitten toinen iso asia, tietysti tuo sisävessan saatiin tähän samaan kerroksen. Ulkopuolella sitten pihan siistimistöitä ynnä muuta, kun on saatiin nämä telineet sitten lopulla purettua pois. Kaiken kaikkiaan niin saneerauskohteeksi niin sanoisin, että hyvin ja hyvässä yhteistyössä urakoitsijoiden ja rakennuttajien kanssa. Itse ilomantsilaisena pienestä tyttönä nähnyt tämän kirkon ja tarinan, niin kun täällä on nyt tehty nämä remontit, niin tosi hyvällä mielellä saa olla, että kirkko on edelleen meidän kirkko. Ilomantsin komein kirkollinen rakennus, josta me olemme halunneet pitää hyvää huolta ja nyt se on näiden remonttien osalta onnistunut.